Kaikki meistä eivät ole saaneet käydä ammatin edistämislaitoksen puhelinkurssia. Sinä, joka näet tämän postauksen, osaat varmaan käyttää digilaitteita. Kaikki eivät. Vuoden 2026 alkaen viranomaisposti toimitetaan ensisijaisesti digitaalisesti kaikille, jotka asioivat sähköisesti. Jos haluat viranomaispostin paperipostina vuoden 2026 alusta, sinun täytyy asettaa suomi.fi-viestien asetuksissa vastaanotto. Niin, mutta jos haluat paperipostissa, niin ei ehkä ole suomi. Ja muista, että tämä asetus on voimassa vain 6 kuukautta kerrallaan ja sen jälkeen sinun täytyy kirjautua asiointipalveluihin uudelleen, jotta siirtymä takaisin paperipostin vastaanottajaksi pysyy voimassa. Suomessa mennään usein rytinällä digimuutoksiin. Entäpä jos suomi.fi-palvelua on jo joutunut käyttämään auttaakseen vaikka joku omainen tai ystävä? Kuka muistaa puolivuosittain jatkaa sitten sitä paperipostin komentoa? Että ensin pitää mennä sinne suomi.fi hommeliin, että sitten pääsee pois sieltä ja saa paperipostia. Eli tunnistaudu suomi.fi-verkkopalveluun, viestit sivulla avautuu uuteen ikkunaan tai kirjaudu mobiilisovellukseen, valitse asetukset, etsi asetuksista viestien toimitustapa ja paina perussuostumus. Painiketta vahvista muutos painamalla aukeavasta näkymästä uudelleen perussuostumuspainiketta, siis uudelleen. No, olet lopettanut suomi.fi. Suomen perustuslaissa on turvattu kaikille Suomessa oleskeleville henkilöille perusoikeudet. Korkea ikä tai sairastuminen ei poista tai vähennä ihmisen perus- ja ihmisoikeuksia, kuten itsemääräämisoikeutta. Myöskään pitkäaikaishoivaa tarjoavaan hoivakotiin tai sosiaalihuollon asumispalveluyksikköön muuttaminen ei vaikuta ihmisen itsemääräämisoikeuteen. Bom, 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 juurilauluja, juurilauluja, duurissa ja mollissa.